perustyö on pysynyt samana pienen seurakuntamestarina. On monipuolista ja kattaa niin kuin paljon laidasta laittaa ja saa olla tämmöinen monitoimimies sitten. Kun töihin tuut, niin koskaan et tiedä, miten se päivä päättyy ja mitä olet joutunut tekemään ja muuttamaan niin kuin työsuunnitelmassasi. Työn parhaita puolia on se monipuolisuus ja sitten tämä herkkyys, mitä itsessäni koen, niin pystyy niin kuin samaistumaan sitten tietyissä tilanteissa, kun on Jumalan palveluksia ja hautauksia ja siunun häitä ja kasteita, niin se antaa aika paljon. Tunnen kyllä, että ihmiset päätyvät keskustelemaan hyvinkin luottamuksellisista asioista. Mitenkä suhtautuu niin kuin toisiin ihmisiin, oli ne sitten kirkosta eronneita tai seurakunnan jäseniä tai muun uskontokunnan ihmisiä, kunnioittaa heidän toimintaansa ja ajatuksiaan, eikä voi ruveta syrjimään tai määrittelemään toista jonkin ajatuksen tai toiminnan perusteella. Että siinä vaiheessa me kuitenkin ollaan kaikki samalla tasolla, kun kohdataan kanssakulkija asiassa tai toisessa. Minä Petgrinin unelmoin yksinkertaisista asioista, ei ole hirveitä haaveita. Se, että aamulla saa herätä terveenä ja illalla ruveta nukkumaan terveenä, niin tämmöiset on niin kuin minun haaveet ja ajatukset.